No niin, terve. Se olisi nyt tiistai-ilta. Kello tulos 11 pian ja nyt olisi taas semmoinen pieni kuulumisvideon paikka. Ja tässä ei nyt sillä lailla taaskaan mitään hirveän mainittavaa ole tapahtunut. Meikäläisellä on ollut pientä säätöä nyt tuossa noin yhden tahon kanssa. Sanotaan näin, että tässä oli viime kesänä toi putkiremppa. Sitten siinä oli ne omat säädöt, koska alkoi menee vedet niin kuin käytön mukaan. Ja sitten vuokraan kuitenkin sisälty vesimaksu ja muuta. Ja nyt meikäläiset sitten ollaan melkein vuoden ajalta niin perimässä takaisin jotain maksuja, mitä mun edes kuuluis maksaa. Ja nämä hommat on nyt laittu sitten Kelaan eteenpäin ja joka suuntaan. Katsotaan, miten nämä selviää, mutta mä en jaksa näistä nyt paasata sen enempää. Mä oon luultavasti jollain videolla jo joskus maininnut näistä jutuista. Ainakin livessä olen ja näin edespäin. Vaivannut ihan tarpeeksi päätäni tällä, joten mä en ala nyt tässä videolla sen enempää paasaamaan näistä hommista. Tosiaan viime videon jälkeen mennyt yleisesti ottaen ihan ok. Ei mitään valittamista. Et naisystävä tuli torstaina ja lähti sunnuntaina ja hyvin meni. Hyvät fiilikset jäi jälleen kerran. Ja meikäläinen sitten tuonne Lempäälän suuntaan taas ensi perjantaina. Olen suuntaamassa. Ja mä en tiedä, onko mulla jotain raapaleita naamassa. Jos on, niin se johtuu siitä, että kun mä piipahdin tuolla kaupassa, niin tuolla oli jotain puita kaadettu tai jotain, ja siinä oli yksi semmoinen niin kuin helvetin pitkä risu, mikä meni niin kuin peitti melkein puolet pyörätiestäkin. Mä kun ajatuksissani kuljen, mähän en silloin niin kuin kiinnit huomioon hirveästi sillä lailla. Toki mä katon sitten suojatiet ylittäessä, ettei tuu autoi vasen oikea vasen, mutta muuten aika ajatuksissani, ja sitten mä kävelin sillä lailla, että se vitu risu, niin tuli suoraan naamaan ja sellaista. Vaarallista toi kulkeminen tosiaan. Mutta joo. Mitäs sit vielä? Tosiaan viikonloppu meni. Aika paljon katseltiin leffoja taas ja vietettiin sellaista ihan rauhallista koti-iltama-systeemiä. Niin paitsi, että torstaina me käytiin yhtä mun kaveria moikkaamassa ja siellä tuli sit muutama paukku otettua, mutta joo, sekin meni hyvin. Ei valittamista ja tällä viikolla nyt varmaan ei mitään soittohommia ole tiedossa. Mä kyllä soittelin tänään kotona, mutta ensi viikolla sit varmaan taas pääsee räimimään treenikselle kitaran kanssa. Ja sit tosiaan mä jossain vaiheessa tilasin tällaisen pohjasakkamukin. Tämä on siis raumalainen hardcore punk bändi 80-luvulta. Ja joo. Nyt on asenne kahvikuppi meikäläisellä. Kidutusta ja pelkoa. Tätä on tehty tosiaan 25 kappaletta ja tämä on käsin numeroitu systeemi. Mulla on 24/25. Eli olin viime tipassa liikkeellä. Tällaiset kupit on aina siistejä. Se aika paljon niin kuin aamukahvin tai sanotaan, että heräämiskahvin systeemiin vaikuttaa. Että jos ei juo jostain miellyttävästä kupista, uskokaa tai älkää, niin näin on. Ja sit mä ajattelin, että voidaan semmonen pieni juomatestikin tehdä tähän, koska kaupassa, niin mulle eikö yksi ihan vitu hämärä tuote nokan eteen, mä ajattelin, että se on pakko testata. Tää syö mun rock-uskottavuutta ihan vitusti, mutta niin muuten syö varmaan nämäkin, koska tarttu mukaan myös pestyjä porkkanoita. Mut joo,
Tällainen tuote, Teflon Protersin raparperilonkero. Ja 4,6 volttinen, 0,33 litraa. Alkoholijuomasekoitus. Vesi, kylmäpuristettu raparperimehu, soker, gin, omenamehu, hiilidioksidi ja blä blä blä, noit säilöntäaineet jaksaisi lukea. Pinkille kaikkia puhelinki. Ja älkää kysykö, minkä takia mä tähän sorruin. Varmaan siksi, että tuolla alkaa nykyään olemaan mulle jo vähän huono valikoima. Mutta joo, nyt testaillaan tällainen tuote sitten. Ja jos tästä jotain odotuksia pitää heittää, mä sanoisin, että nyt on niin, niin vitun teinityttöjen juoma kuin olla ja voi. Ja joo, nyt on niin kuin ennakkoluulut sillä negatiivisessa mielessäni todella korkealla. Ja katsotaan, että yllätytäänkö positiivisesti. Mut joo, lähdetään testailemaan. Lähdetään testailemaan jo. Tässä on aina tämä asetteluvaihe. Asetteluvaihe ja valaistuskin on vähän mitä on, mutta näillä nyt on mentävä sitten. Eipä voi mitään. Mä luulisin, että se on nyt ihan ok. Joo, raparperilonkero. Se itsessäänkin kuulostaa jo todella jotenkin erittäin epämiellyttävältä. Ja pakko sanoa, että tämä Teflon Brothers, niin lisää tuota yököttävyysvaikutelmaa jo niin kuin ennestään. Mut joo, katsotaan. Tämä on muuten vissi joku Pyynikin panimon tuote. Hajutesti. Tuoksuu ihan peruslonkulta. Tämän perusteella voisi sanoa jopa, että on ihan ok lonkero. Mutta otetaan vakutesti. Tää on ihan vitun limsaa. Tää on niinku mehua, missä ei oo hiilihappoja nimekskään. Jos tässä ei olisi alkoholia, mä sanoisin, että tää on ihan niinku vauvojen juoma. Pakko sanoa, että uppoo kyllä hyvin alas. Et siitä ei voi valittaa. Mä en tiedä, onko tää niinku hyvä vai huono juttu. Periaatteessa ei maistu paljon miltään, mutta tässä nyt taas nämä aromit kummittelee. Ja ei tuo raparperi ole ihan niin paha, mitä mä ajattelin. Että kyllä niinku, okei, ei tää ollut ihan niin kamalaa, mitä mä alun perin mietin. Ei ollut kyllä ihan niin kamalaa. Tää on vähän niin kuin jotain mehua jois. Tää voisi olla hyvä semmonen hellepäivän juoma. Ehkä. Että isi ottaa karhua ja äiti ottaa sitten. Vaikka sandelsia ja sitten lapsille voi tunkea tän käteen. Kaikki on iloisia. Siis onhan tää nyt ihan vitun mehua. Musta tuntuu, että mulla alkaa niinku tissit kasvaa saman tien, kun mä juon tätä.
joku ito naishormaatti alkaa saman tien jyrräämään. Muutunkohan mä vittu tytöksi? Siis pissisjuoma. Ihan täys pissisjuoma. Mutta menee kyllä yllättävän hyvin alas, eli tää ei oo kuitenkaan semmonen liian äitelä, makee. Että se on sinänsä saatu niinku hyvin pidettyä nää kaikki jutut tasassa, siitä pisteet, koska mä oon juonut myös näitä ns. Erikoisjuttuja, missä näin ei oo ollut, vaan sieltä on puskenut niinku läpi sitten joku todella epämiellyttävä systeemi. Se oli siinä. Juomatesti. Teflon Brothers mehu. Alun perin mä mietin, että tää on varmaan joku 1/5 tuote. Mut kyllä mun on pakko sanoa, että tää siimies yllätti positiivisesti. Et kyllä mä heittäisin tälle 2/5. Mutta tää on varmaan semmonen vihoviimeinen fanituote. Et tota... Mutta jos joku haluaa tukea tuota bändiä, niin se varmaan ostaa tätä. Mutta mä luulen, että ihan hintansa ja munkin puolesta, niin aika harvalle tää tahtuu niin kuitenkaan mukaan sitten mistään muusta syystä. Et joo, 2/5. Ei nyt ollut kyllä tosiaan ihan niin sysipaska, mitä ajattelin. Ja siitä pisteet toki. Mulla on tosiaan tuolla katselussa Yle Areenasta semmonen sarja kuin Tehdas. Se on kotimainen sarja, siinä on 3 kautta. Ja mä oon nyt vitosjaksossa menossa. Ja se on vaikuttanut ihan katsottavalta. Voisin näillä perusteella kyllä suositella. Voisin suositella kyllä. Mutta olikohan tässä nyt jotain muuta vielä tältä erää? Tosiaan nuo yhdet jutut meikäläiset stressas kyllä aika paljon nyt tuossa noin. Tänne on tää teille ja tänään, mutta ne on nyt tosiaan laitettu eteenpäin ja nyt katsellaan sit mitä tapahtuu. Ja mä en voi nyt tällä hetkellä varmaan paljon enempää tehdä. Joo, en mä tiedä, en mä venytä sit varmaan tätä sen enempää tätä videoa. Yleiset fiilikset on hyvät. On hyvät yleisesti. Ei vittu, tässäkin tuli joku 13 minuutin video, ihan vitun pitkä. Mä ajattelin, että tää pysyy varmaan jossain yli 6 minuutissa maksimissaan, kun ei ole paljon mitään kerrottavaa tai mitään muut, mutta aina nää yllättää. Mut joo, tosiaan mitä näihin porkkanoihin tulee, niin mä ajattelin jossain vaiheessa vähän kokkailla. Kokkailla, mutta pitää katsoa, eikä mulla ollut sormi mikin päällä. Mä ajattelin kokkailla tuollaista ihan perus nistipataa, eli sipuli, jauheliha, makaroni ja sit mä tuunan sitä vähän porkkanoille, että saadaan jotain NS-vihreätä siihen mukaan ihan väriä antamaan. Niin ja sit mä voisin suositella, hei, että nostin tossa noin, tossa. Viimeksi kun mä kävin Lidlissä, niin mä ostin noita Lidlin lihapiirakoita. Ne kannattaa laittaa sinne väliin. Korppukinkkua oikeesta, lihiksen väliin.
Ja sitten ainakin ketsuppi. Jos on sinappi ja kurkkusalaattia vielä, niin aina parempi. Tulee meinaa ihan helvetin hyvä välipala. Tosiaan alkaa janottaa ihan järjettömästi, mutta voin suositella kyllä ja nopea valmista. Mutta ei tässä nyt sen enempää. Mä jatkan täällä, jatkakaa te siellä. Me palailemme asiaan taas jossain vaiheessa ja pahoittelut näistä perustuullisista videoista. Nää toistaa nyt niin paljon itseään, kun mun elämässä ei paljon mitään hirveen niin kuin sillä lailla jännittävää tapahdu. Toisaalta mä oon niin kuin tyytyväinen kyllä siihen, ettei tapahdu. Mut sit taas videoiden sisällön kannalta niin se saattaa olla vähän huono juttu, mutta joo, ei mitään. Katsotaan mitä viikko tuo tullessaan ja se on nyt tältä erää. Morjessa.